uuden videon pari. Tänään on sunnuntai ja onks tänään nyt vappu. Ja tänään on siis MLV tuolla Lohjalla. Mä tulin nyt tänne työpaikalle, mä huuhtelen ihan nopeasti ton auton, vaikka sillä ei oikeastaan ole mitään merkitys, kun tuolla tänään sataa vettä aika lailla koko päivän. Tällä hetkellä ei sada, mutta tuossa matkan varrella monessa kohtaa sitä vettä tuli. Otetaan pahimmat paskat päältä pois ja sitten lähdetään tuonne Vehkalan parkikselle, mistä me lähdetään sitten JDM uusimaan porukan kanssa. Ketä nyt sinne tuleekaan, niin lähdetään sieltä yhdessä sitten Lohjalle päin. Nyt on auto huuhdeltu, haetaan vähän evästä tosta matkaa ja mennään sitten tohon Vehkalaan. Eihän meitä nyt kovin montaa täällä nyt oo. Meillä on Chaseri siinä tarjolla ja kaksi kappaletta Aristoa ja 1.370 GTS kyllä. Näillä lähdetään liikkumaan. No niin, nyt tultiin tänne. Autot on tossa harrasteparkissa ja tuolla sitten itse showparkkipuoli. Käydään katsoa mikä meininki. Se tapahtuma on ollut siinä. Me lähdetään jatkaa täältä eteenpäin. Tänään herättiin koko perhe vähän aikaisemmin. Lähdetään kaikki yhdessä viemään tuonne Hyvinkäälle Luisulle putkenlaittoon tuota Chaseriin. Inka ottaa skidit kyytiin ja sitten nappaa mut takas sieltä tänne kotiin. Ja täältä mä lähden sitten töihin päin. Ja katsotaan minkälainen tosta Chaseri-putkistosta sitten tulee. Elikkä edestä asti vedetään suoraputki taakse asti. Sinne taakse tulee sitten vaimennin. Ja tupla ulostulolla olisi ajatus sitten. Eli satkan tyylisesti tulisi sitten tosta puskurin aukosta. Ajon aikana tällä hetkellä se putkisto siellä rämisee koriin vasteen yhdestä kohtaa, niin se on tosi ärsyttävä kuulone, kun se kierrosalueelta on noin 2-3 tonnia, niin sieltä se sitten hakkaa niin koriin vasten. Ja innolla odottelee, että minkälainen se sitten on, kun se ei enää sinne vaste rämi. Voidaan koittaa kuunnella tässä nyt, että miltä se kuulostaa se räminä. Eli nyt jos mä nostan kaasu. Hyvin varmaan. No, se näkee sitten editoidessaan, mutta semmonen ääni. No niin, nyt on täällä Hyvinkäällä ja auto jää tänne laitettavaksi. Siihen jää Chaseri ja mä lähden tästä Inka kyytiin kotipäin ja sieltä töihin.
Se olisi nyt perjantai-iltapäivä. Me ollaan lähdössä nyt kaikki tuonne Hyvinkäälle päin. Chaser olisi valmiina. Katsotaan paikan päällä, että minkälainen sit putkistosta tuli. Ja mulla on tuossa video sitten, minkälainen se on niinku auton alta. Katsotaan paikan päällä, että miltä näyttää ja miltä kuulostaa. Nyt on auto haettu. Putkisto on sinne nyt tehty. Tommas tulostulot siellä on. Ja nyt on aavistuksen miedommat soundit. Auto ei ole nosturilla, niin katsotaan täältä Luisun tarinasta vähän, että minkä näköinen setti sinne niinku tuli. Tosta näette tota kokonaisuutta. Eli täysin käsin on tehty ja väännetty toi putkisto tonne alusta loppuun saakka. Ja nyt toi putkisto on niinku korkeammalla, mitä se aikaisemmin roikku tuolla, niin tota ei raavi maata pitkin sitten. Mut aika hyvän näköinen ja vitsi mä tykkään tosta soundista. Ja kun nyt se ei rämise mihinkään eikä kolise. Semmonen kokonaisuus. Ja tosiaan takavaimentimella ja tuplaulostulolla, joka tulee sitten tuosta takapuskurin aukosta semmonen 5 senttiä about yli. Semmonen kokonaisuus. Tää on väärä auto. Tää ei oo enää sama. On todennäköisesti käynyt siinä viime vuonna, kun tota on tehty. Moka kardaani tukilaakeri oli siellä väärinpäin. Mä en oo sitä aikaisemmin hoksannut tuossa ajon aikana, mut Luisu sitten huomasi, kun se otti auto pihalle, että jossain kolahti ja vähän ravisti. Se käänsi sen sitten oikein päin sinne ja mä voin sanoa, että auto on ihan eri tuntunen. Mä en oo aikaisemmin varmaan kiinnittänyt huomioon, kun mä oon olettanut, että se kuuluu tohon. Mut tota, nyt mä huomaan sen eron. Täysin. Ei voi olla tyytyväinen nyt. Soundi on vähän miedompi ja sit kun oikeesti kenkä antaa, niin kuulee sitten. Ei kolise missään vaiheessa runkoa vasten ja ei voi olla tyytyväinen. Nyt on hyvä fiilis. Me lähdetään Uutin kanssa nyt tonne Malmin lentokentälle päin. Mennään vähän kuvailemaan sieltä videoa, että minkälaista kalustoa on liikkeellä. Verran tuolla vielä kalustoa on ja me jätettiin nyt autot tähän ja jään tähän kuvailemaan. Otetaan muutama klipi tähän videon jatkoksi ja sitten tulee erillinen video, mistä voit käydä kurkkaamassa. Tänään vähän rauhallisempi meno. Me lähdetään jatkaa täältä matkaa. Käydään huuhtelemassa täällä mun työpaikalla ja mennään sen jälkeen Rusalle. Katsotaan, olisiko siellä jotain kuvattavaa. Nyt on auto huuhdeltu. Joona tuli paikan päälle ja nyt meillä on taas kolmikko kasassa. Aika lähtee kotiinpäin, kello rupeaa olla jo sen verta, että ei pysty ja on ihan helvetin kylmä.